No niin, moi jälleen. Nyt ollaan lähdössä tuonne Nivalan suuntaan hakemaan noita osia, mistä mä puhuin viime videossa. Saan nähdä, onko siinä mitään hyvää ja katsotaan mitä pitää itselle ja loput myyän pois. Joo, käytiin hakemaan nuo tavarat tuolta justiin, niin siellä on ihan hyvääkin tavaraa, 1-2 litrainen moottori periaatteessa täydellinen osina 2.0 lohkolla ja se paljon pikku tilpehööriä, nyt on paljon öljypohjia ja öljyimuputkia ja tämmöistä mitä mulla on puuttunut, niin tosi paljon. 1-6 kansia tuli jonkun verran ja kärjetyntä sytkää ja säättävää nokkapyörää. Ei nyt mitään silleen arvokasta, mutta just tarpeellista tässä vaiheessa, kun rupeaa kasaamaan, kun aina joutuu ehtiä niitä, niin nyt on kaikki haettu. Päästään tuonne hallille ja ruvetaan purkaa ja pesee ja mittailee, että mikä on käyttistä ja mikä ei. Ja kuinka paljon me ylimääräistä tavaraa pistetään tuossa myyntiin, että kun on tuo säilytystila puute, niin tärkeimmät vaan otetaan itselle ja sitten loput pistetään sitten niin eteenpäin. Että periaatteessa niin kaikki hyötyy tästä, että menee käyttöön. Siinä niin alkaa olla nuo myytävät osat. Oho, oli siinä hommaa raahata. Itse vielä otan tuosta kasasta nuo öljysihdit ja sitten nuo alumiinilevyt, mitkä tulee tuohon akseliin. Ja sitten vähän pultteja ja prikkoja, mitä tarvii, mitä yleensä ei oo. Ja vauhtipyörästä osasta, mutta tuo starttikehään, kun tarvii noihin teräsvauhtipyörään starttikehiin. Siinä on tuo 2-litrainen, sen mä otin itselle ja täällähän on herkkua. Säättävää nokkapyörää ja semmoista. Ja sitten näitä ei koskaan tarpeeksi, öljytikkuja. Öljytikkuja, ne on aina hukassa tai poikki, niin ne piti heti laittaa sivuun. Toivottavasti tuon lohko olisi mahdollisimman standardin. Sitten voisi tehdä vaikka tommonen kisse käypäinen peli. Tai siinä on 2.0 lohkoja. Toivottavasti ainakin hyvältä näytti noin äkkiä. Katsotaan sitten miten tuolla koneistamossa sanoo. Tosi hyvin sulanut, että kohta saa tuon Volvonkin tuolta lumihangesta pois, samoin tuo Escortti. No, Escortti ainakin on ihan ehejä auto, että sitä muuten käy penkissä sen kanssa. Volvossa on pikkusen enemmän tekemistä. Pesukone laulanut jonkun aikaa tässä ja siellä taas tulisi puhtaita osia. Nyt olisi selvilläkin mikä kone tuohon oranssiin tulee, mutta enpäs kerro sitä vielä, että pitää taas teitä vähän jännityksessä. Saa tuo kopaa nyt vähän se fiksattua. Vielä otetaan toista moottoria tuossa noin, niin katsotaan sitten mihin se laitetaan. Semmonen kone, millä oltiin hommissa. Nyt olisi hommat tehty, jos lähtee kotiin nukkumaan ja jaksaa aamulla kouluun. Siinä on matsi Escortti-projekti pressu alle, kun Starletti sisään.
sillä pitäisi matsi lähteä viikonloppuun, että oli se Suomussalmi-ralli. Sitten onkin aika kauan, kun se on viimeksi ajanut. Ja ainoa testi, mikä se on käynyt, niin mökki vielä. Saa nähdä, onko tämä auto enää noin suora, kun se tulee takaisin. Mutta tarina ei vielä kerro.